We have big problems. Houston, we have problems. Me ei löydetä Bigita Jokke. Siinä on oikeasti varmaan tosi helppo mennä, mutta me ei vaan osata ehtiä sitä. No kato, kun meillä on niinku kartan mukaan tuolla ja se on tuolla. Jos pitää nyt tätä tietä mennä tuonne. Eikö se mennä kääntyä se tie jatkuu ns. Tuo Moisiovaaran tie niinku eteenpäin. Siinä piti niinku kääntyä ristissä. Mennäänkö takaisinpäin? Lähettä takaisinpäin. Lähettä Moisiovaaraa. Ulos kun kahto, niin tuolla on vaan kyltitä tuonne ja tuonne suuntaan. Lähette kävelemään, niin siellä on koski. En tiedä, ei varmaan näy, kun täällä on niin kova aurinkopaiste, mutta nyt on kovat odotukset tästä mestasta. Täytä odotuksemme, Mikitysjoki. Voi voi, perhovehket kassaan ja lähettä. Meikä tällä kertaa kyllä vettä ihan tällä kameralla. Pakko ottaa messi. Hieman oli hankaluuksia löytää tän. Aloitettiin tosiaan tuolta Luvan koskelta ja... Ei tämä nyt hankala ollut löytää, ei näin ei voi ihan sanoa, mutta hieman aluksi etsi väärää suunta. Katsottiin kartassa menneen suoraan ja sitten se olikin Moisiovaarassa semmoinen pikkuinen mutka siinä ja ei huomattu sitä. Mutta joo, käyttiin tosiaan ensin Luvankoskella ja meikä sieltä semmoisen pikku taimene luonnonkalan sai. Tai ainakin rasvaevällisen. Pienen taimene ja päätin sitten, että lähdettiin kokeilemaan vähän eri mestaa, jotakin semmoista, missä ei ennen käyty. Ja sitten päätin, että tää Mikitä kuulostaisi ihan kivalta paikalta. Ja koitan nyt kameraa tässä vähän peitellä, lähdetään kalalle. Ei tässä enempää. Saa nähdä, kyllä vähän jänskättää, että miten tänne käy. Kuitenkin eka taime on nyt tälle vuotta saatu perholla. Mikä näettikin siinä alussa, niin kyllähän niinku tuota... Homma jo hoidettu sen puolesta, mutta joo, se on nyt kiva saada semmonen niinku ihan ruokakalaakin. Vaikka itse kalaa pystykään syömään, niin kyllä se tuonne, kun perheelle viepi, niin kyllä se sieltä häviää. Tää näyttää enemmän semmoista meikan paikalta, missä meikä käy yleensä heittelee. Tämmösiä kappeita, aika puurantaisia, tämmösiä, missä on paljon niinku pajua ynnä muuta, rannat täynnä. Paljon niinku kiviä pinnalla, virta ei mikään mahdottoman kova. Nää on tämmösiä, missä mä oon niinku tottunut heittelee kyllä. No niin. Aika iso. Laitko kamera? Aika iso. Tää varovasti, kun on ohut tipet. Nätti kalaa heti kiinni. Mm.
Noniin. Yes. Oi, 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 oi. On muuten kommee. Rasva evätä. Istari kalaa kyllä, mutta... Koko viime vuosi vätvöteltiin semmosilla ihan nollareissuilla. Tulin tänne, totesin, että tämä on ihan meikän mesta. Ihan niinku tutut kaikki paikat silleen, että näyttää tosi niinku tutulta noi kosken muodot, kivet, kaikki. Ja pääsi heittää sinne. Ensimmäinen paikka, ihan muutama heitto. Pam, kala kiinni. Ja aivan sanattomaksi vettä. Vaikka oli istarikalaa, niin se jotenkin se fiilis, kun mä oon niin paljon kalastanut tyhjää viime vuonna, niin niinku tällä kuitattiin paljon. Et nyt niinku toi nosti sen fiiliksen takasta, joo. Ehkä mä osaan tämän homman sittenkin vielä. Huh. Mut tosi mukava kala, mukavat väännöt, tappelut. Ja jotenkin tää nyt vähän paikkas semmosia tyhjiä onkaloita, mitä meikka on syntynyt tässä matkan varrella, mutta koitetaan Alpollekin vielä saada kala. Alpo heittelee tossa vähän uistinta ja ite tässä niinku vain hengessä mukana. Vittuilemassa. Mikä tuuli? Oh shit. Käyttiin vielä tuolla kokoolla kokkelemassa, että olisiko siellä kaloja. En ole ikinä tuollakaan käynyt. Ja pakko kyllä myöntää, että hyvin paljon syväjokifiilikset tuli. Aivan tämmöstä mehtää pitkin pitää kävellä. Melko pitkä matka. Koskella jo kummosia polkuja. Ihan syväjoen näköinen mesta muutenkin. Et tulee mieleen ihan niin kuin syväjoilla olisi kalalla. Ja yksi taimi siellä kävi kiinni. Ja ai, nyt tuli haaviselkkä. Ja tosi hieno näköinen paikka. Olisin ehkä toivonut tuoltakin yhden kalan Alpolle saatavan. Että oltais Alpolle saatu se yksi kala kotiin viemiseksi, mutta tuolla varmaan ei istuksia ehkä ole, en tiedä. On niin syrjässä, että en tiedä, saisiko ne istettua tuonne. Mutta ei siinä, jatketaan matkaa autolle ja kerrottaa siinä päivän fiilikset ja semmonen pieni yhteenveto tästä päivästä ja lähdetään kotimatkalle. Nyt poltasin autolle ja kello näyttää sen verran, että ollaan oltu 6 tuntia kalalla ja kyllä tää niinku mulle alkaa nyt olla niinku tarpeeksi. Yksi kala, semmonen otettava ja sitten tuli tosiaan se pikkunen kala, jota mä nyt en edes laske tähän, mutta oli se kuitenkin rasva evällinen. Mä en nyt ihan varma tosta Kokoonkoskesta. Luki toissa kyltissä Myllykoski, että en mä tiedä kumpi se nyt sitten oli, mutta jompikumpi kuitenkin. Ja syöttiin kylmänä makkaraa tuossa vähän ja jatkettaan hommia taas ja lähdetään nyt ajelemaan kotiin. Ja ei muuta. Tämmöstä tällä kertaa. Voisi kyllä sanoa, että semmoinen pieni käänteen tekevä video tuli taas. Niin kuin tämän vuoden kalastussessioihin. Jatkettaako matka? Let's go. Lähdetään kotiin. Ja jatkettaan me sitten seuraavassa videossa.